koskaan! Jokaisella leffakorkilla pääset 2 euroa edullisemmin leffaan maanantaista torstaihin. Sonera One -liittymässä puheluilla ja tekstiviesteillä on yksi hinta kaikkina aikoina kaikkiin puhelinliittymiin. Talven uutuustakit. Nyt kaupoissa. This is my world! My world! The Matrix Revolutions. SubTV ylpeänä esittää Subleffat joka keskiviikko ja torstai kello 21. Keskiviikkona 5. marraskuuta. Työpaikka satiiri. Konttori rotat. Hello, Peter. That's on the worst day of my life. That is none of your business. Subleffat keskiviikkoisin ja torstaisin kello 21. Tervetuloa eläviin kuviin. Sister go, sister so, sister so, says he met mama la down in old New Orleans. Gotten the stuff on the street. He said, hello, hey Joe, you wanna give it a go? Gitchy, gitchy, yeah, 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 yeah. Gitchy, gitchy, yeah, yeah, yeah. Mocha chocolata, yeah, yeah. Valtiosihteerin rakastettu uutuuskirja. Matka virallisuuden keskipisteeseen. Suorakaiteen muotoinen lukuelämys. Pienille, isoille, sinkuille, pareille, perheille, tuppisuille, suunmalteille, nautiskelijoille, ahmateille, ujoille, uteliaille, kiireisille, machoille, musiikin ystäville, leikkimielisille, onnekkaille, rakastuneille. Simon näköinen. Kiitos. Mikäs sun nimi on? Sä et ole yhtään ihmeellinen.
yksi rankka työpäivä. Vähän. Mä soitan sulle mun lempibiisin. Until the night. Tykkäät sä keilailusta? En mä tiedä. Mä kokeilin. Hyvä. Miksi? Defat myy varaosamaailma Mikkelissä ja Lappeenrannassa sekä alueen AD-autokorjaamot. Siinä nyt huoli, että sinulla on aina hyvä suunnitelma elämässäsi. Silvissiin se männeempi.